yhteisen ehtoopalluksen. Pyhien isien esiruksen tähden, Jeesus Kristus, Jumalan poika, armoida meitä. Kunnia olkoon sinulle, meidän Jumalamme, kunnia sinulle. Taivaallinen kuningas, lohduta ja totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä, hyvyyden lähde ja elämät antaja, tulee asu meissä, puhdista meidät kaikista synnin pahuudesta, sekä pelastaa hyvä meidän sielumme. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, kuolematon armoina meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, kuolematon armoina meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, kuolematon armoina meitä. Kunnia on Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Kolminaisuus, armoina meitä. Herra, puhdista meidät synneistämme. Valtias, anna anteeksi rikoksemme. Täsmä, Herra, minun Jumalani, ylistys ja loistavat puhusi, kun pukeudut talon niin kuin vaatteeseen, kuin nahanmeen pingoton taivaan, ja hän kattaa taivaan vesillä. Pilvet hän asettaa astimekseen, hän jo kulkee tuulten siivillä, hän tekee henkistä sanan saattajia, ja leivollista liikestä palvelijoitaan. Hän laski maan perustan, se on luja, horjumatta se pysyy ajasta aikaan. Syvyys on kietoutunut sen vaatteen tavoin, vedet vetävät vuorten yllä, mutta sinä nuhtelet niitä ja niiden on paikkuva, pelon valtaan joudon, kun ukkoisesti härjyy. Vuodet kumaavat, vetä sanot laskelmalla, ja odotetaan ne ruoan ajallaan. Kun sinä niille annat, ne kokoavat sitä, kun avaat kädesi, pyytäsi ravitsee aivan kaikki. Kun käynyt pois, ne hätääntyvät. Sinä olet niiden hengen, ne kuolevat, palavat. Ymmärtäväisenä sinä selvästi asti paremman huonomman edelleen. Sinun nimesi vuoksi odotan sinua, Herra. Minun sieluni odottaa sanasi. Minun sieluni panee toivonsa Herraan. Sinä maineikas Longinos, surmasit hirmuvaltion rohkeilla sanoillasi, ja astuit pelkäämättä kuolemaan, joka tuotti sinulle kuolemattoman elämän. Sen tähden me uskoen mieltämme Jumalaa muistoasi ja pyydämme, että rukoisit meidän puolestamme Herraa. Aamuvartion hetkistä aina pyhän saakka, aamuvartion hetkestä alkaen, pankoon Israel toivonsa Herraan. Oi kunniakas Kristuksen apostoli, Jumalan kutsumat opetus lapset, koko maailman opettajat, kun te löysitte Herran, joka on Jumala, ja jumalallisesti liityitte häneen ja saarnasitte selkeästi maailmalle, täydellisenä Jumalana ja ihmisenä. Herra, suo armon, sulla on hänen junatuksensa, hän junataa itseään ja kaikista sen naisten. Yhden viikon apostoli, rukoilkaa, että pääsit eroon tiedon järjestelyydestä. Kiire toimitte sen viikon ja salaisuuden palvelijoiden ja opettajina. Syyttäkää opettajan valtuusta polttamaan nimellätyys, että tulitte otoiseksi yhdistää teitä autuvaiksi. Kiittäkää Herra kaikki kansat, kiittäkää häntä kaikki kansakunnat. Oi Jumalan näkijät apostoli, jotka Jumalisen opetuksena valitatte koko maailmaa, ja voitte
teitä Jumalan pimeyden, vaeltaa jokien ja vanhuuden pimentämään. Rukoiltaan nyt, että meidän sinulle annettaisiin rauha ja suuri armo. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina vieläkin. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon sinulle Jumala. Isä, Poika